She-Hulk on uusi Marvelin televisiosarja, pyörii Disney Plusalla. Olen nähnyt siitä 2 jaksoa ja minun nähdäkseni sitä on tällä hetkellä tullut Suomeen julki 2 tai 3 jaksoa. Käyn aina välistä vilkaisemassa, että miten sillä sarjalla menee. Ja kuulin tästä sarjasta lähinnä sen takia, että amerikkalaiset konservatiivimiehet saivat siitä peppukipuja. Ja tämä muistuttaa tavallaan se, että meillä on nykyään tämmöinen outrage-kulttuuri, niin siinä on ongelmia. Ja se ongelma on tavallaan se, että se on mainoskampanja. Eli kapitalismin kenties suurin mahti on siinä, että jopa kritiikki voi olla mainos. Ja tämä tunnetaan itse asiassa myöskin pelikulttuurissa. Että sitähän ihan oli semmoisia pelikampanjoita, missä maksettiin semmoisille ihmisille, jotka haukkuu sitä peliä ennen kuin se edes ilmestyy. Ja se vetää siitä jotkut moraaliraivarit. Ja sitten ihmiset on vähän niin kuin sympatiasta ja aatteesta ostamassa jotain asiaa. Ja tässä tämmöinen, sanotaanko, vilpitön mielensä pahoittaja voi olla jokin, joka takaa sen, että no niin, nyt ainakin kaikki puhuu tästä sarjasta. En minäkään muuten olisi She-Hulkista kuullut, ja nyt kun on seurattu tätä Ring of Powerin ensi iltaa, joka koittaa suhteellisen pian, niin niitä keskusteluja seuratessa siellä ollaan nyt vähän vihaisiakin, kun skenessä on pakko ruveta vetää sitä, että jos Tolkien pystyy olemaan sommessa, niin sinäkin kykenet olemaan katsomatta tätä sarjaa. Ja sitten siellä on osa semmosia, että he nyt uteliaisuudesta haluavat antaa sille sarjalle sen mahdollisuuden ja katsovat sen yhden jakson ja muuta. Eli tämä suuri asiasta valittaminen herättää uteliaisuutta jopa niiden parissa, jotka yleisesti ottaa vihaa tämmöistä woke-sarjaa niin sanotusti. Mutta palatakseni tähän She-Hulkiin, olen katsonut ne 2 jaksoa ja se on äärimmäisen ok, eli se ei ole mitenkään erityisen viehättävä, ja sanon tässä nyt sen, että kun nykyään näitä supersankarielokuvia on niin kuin 10-11, niin niissä on vähän se, että ne on äärimmilleen tuotteistettuja ja suunniteltuja ja hiottuja, ja tässä no, enää ei tehdä semmosia Jackson-tyyppisiä vetäsyjä, missä sanotaan tehdään rakkaudesta kirjaan tai lajiin yhtään mitään. Ja tässä mielessä supersankarigenre on vähän palannut siihen, mitä se oli joskus 80-luvulla, jolloin Batman-elokuvaa saattoi tehdä semmoinen kaveri, joka halveksi sarjakuvia. Ja siinä sitten Nolanin Batmanit hän nojasi nimenomaan siihen, että se antoi aikaa ja rakkautta sille. Eli siitä niin kuin näkyi se, että tässä niin kuin pidetään tästä jutusta, mitä ollaan tehty. Ja nyt sitten taas no, Marvel tuottaa tämmöistä hyvin standardoitua pakettiratkaisua, joka toimii samalla tavalla laadukkaasti kuin McDonald's on laadukasta. Et ei se nyt mitään gourmet-ravintoa ole, mutta sä tiedät, mitä sä saat. Mun mielestä tämä She-Hulk on hyvin mielenkiintoinen ottaa mukaan, koska tässä osa näistä pahastujista on selkeästi semmoisia, että ne on lähinnä pahastuneita. Ja se, että ne ei tunne lajia, niin tulee siitä, että osa on nähnyt jopa niin, että tämä She-Hulk on vaan sitä, että nyt on woketettu väkisin, että vakiintunut hahmo väkisin tehdään naishahmo siitä. Että no niin, että ei osata niinku pitää vaan, että meillä on tämä Hulk, että tekisivät oman franchisen. Mutta sitten siinä unohdetaan tavallaan, että She-Hulk on jo 1980-luvulla aloitettu, se on vakiintunut. Eli jos sä tunnet sarjakuvat, niin jää. Että jos sä oot pahastunut siitä, että no niin, nyt tässä vaan korjataan mies supersankarin naisosalla eikä keksitä omaa, niin se on silleen, miten tunnustaa, ettei kato sarjakuvia ilman, että sanoo, ettei kato sarjakuvia. Ja She-Hulk on kaanonia. Lisäksi se on vielä Stan Leen suunnittelema. Eli jos Stan Leen suunnittelema Marvel-hahmo ei ole kaanonia, niin mikä on? Ja tää tavallaan nostattaa esiin sen, että kun tää Ring of Powerin kohdalla on huudettu siitä, että tämmönen, mikä nähdään wokena, on pahaa, koska se ei ole kanonin mukaista, niin tää She-Hulk näyttää just sen, että ei sillä kanonin mukaisuudellakaan mitään aikaansaa, että se ei tavallaan pelasta yhtään mitään näillä ihmisillä, jolloin on aika selvä, että kysymys ei ole siitä, että onko se kanonin mukainen vai ei. Ja mä itse ainakin näen, että tässä on aika paljon hukattua potentiaalia tässä televisiosarjassa siinä mielessä, että se konsepti, missä sulla on Hulk, ja sitten se on saman aikaan Attorney of Law, eli siis
puhutaan lakidraamasta, niin siinä on paljon hemmetin hauskaa potentiaalia, koska tavallaan siis sä et mielellään aseta Hulkia semmoiseen kontekstiin. Ja tää on hyvin tämmönen intouttava. Ja tämä tavallaan on se, että se ei ole hyvä lakielokuvana eikä se oikein ole komedianakaan, niin se on vähän semmonen omituisessa välitilassa se sarja. Mutta et se nyt on, se ei ole täydellinen, sanotaan näin. Mutta se, mikä näissä debateissa minulla nousi silmään, on se, että ihmisille ei oikeasti näytä olevan minkäännäköistä tarinanlukutaitoa. Nimittäin She-Hulkissa on nostettu erityisen vahvan kritiikin kohteeksi semmoinen kohtaus, missä tämä She-Hulk selittää sille normaali Hulkille siitä, että kun se normaali Hulk joutuu taistelemaan, sillä on kaksi persoonaa, ja sitten sillä on tavallaan dissosiatiivinen hahmo, joka kun se suuttuu, niin se muuttuu Hulkissa, sitten se on niin kuin eri hahmo. Ja sitten se on ollut hirveän vaikeeta se vihanhallinta hänelle. Ja sitten tämä She-Hulkhan on tunnetusti semmoinen, että se voi vaihtaa sitä sen roolia sen Hulkin ja normaali minä välissä helpommin. Ja sitten lisäksi se ei jakaudu mitenkään persoonallisuutena, että se on täsmälleen sama hahmona molemmissa. Ja tässä näkyy tavallaan, että se She-Hulkin voima on aavistuksen erilainen kuin sillä normihalkilla. Ja sitten näistä eroista nostettiin esiin se, että se selitti, että hän jatkuvasti joutuu hallitsemaan vihaansa, koska jos hän käyttäytyy sillä ja tällä tavalla, niin sitten hänen kimppuunsa käydään. Ja kriitikot on nähnyt, että tämä ei pidä paikkansa, koska miehet joutuu useammin pahoinpitelyn kohteeksi. Vaikka oikeastihan, no jos sä nyt ihan teknisesti luet sen argumentaation, niin siinä sanotaan se, että jos nainen tekee tällä tavalla, ei siinä puhuttu mitään yleisistä tilanteista, vaan siitä, että kun nainen käyttäytyy tällä tavalla, niin sitten hänellä on riski, että hänelle alkaa tapahtumaan tällaisia asioita. Ja se, että naisilla ei tapahdu sitä, niin se voi kertoa siitä, että melkein kaikki naiset tekee sitä koko ajan, mikä vahvistaa sitä argumenttia. Eli tavallaan se tilasto ei se kumoo yhtään mitään, jos sä katsot, että mitä on sanottu. Mutta mä vedän tämän vielä pahemmaksi. Entä sitten? Vaikka se vetäisi. Nimittäin jos me mietitään tarinankerrontaa, niin meillähän luodaan erilaisia hahmoja. Ja näillä hahmoilla on yleensä jokin persoonallisuus, ja näissä persoonallisuuksissa tärkeintä on se, että ne on konsistentteja jollain tavalla uskottavia hahmoja. Ja näin. Esimerkiksi kun me ruvetaan katsomaan, sanotaan Iron Mania tai Captain America, niin ne sanoo semmosia asioita, joita voisi pitää epätotena tai maailmankuvallisesti vastenmielisenä aina välistä. Ja näin erityisesti Iron Manin kohdalla itselläni, vaikka se onkin hauska hahmo, sehän on vähän tämmönen libertaaria kaikkea. Ja itse asiassa ensimmäinen Iron Man hän oli ihan fucking woke, jos sä katsot sen niin oikeesti. Pysähdyt ja katsot, mikä on se elokuvan sanoma. Ja Iron Manien kohdalla niin tosi monessa Iron Manissa tulee vastaan se, että se Iron Manin persona tavallaan tulee siinä ongelmaksi, mutta samalla hän on semmoinen hahmo, mitä on helppo tavallaan niin kuin samastua ja rakastaa. Ja tässä tämä ehkä helposti rakastettavuus on tärkeä esille nostettava, koska jos me nyt katsotaan, että se Tony Stark on koherentti hahmo, ja sitten meillä on Captain America, joka on kanssa konsistentti hahmo, niin esimerkiksi Avengerista iso määrä näistä sisäisistä sanailuistahan tulee nimenomaan sitä, että molemmat on koherentteja hahmoja, joita me ymmärretään. Ja sitten niille tulee erimielisyyksiä esimerkiksi siitä, että mikä on totta. Ja tämä herättää sen, että jos sä katsot tällaista tarinaa ja She-Hulkista, niin se kysymys ei välttämättä ole se, että katsotko sä väkivaltatilastoja, vaan katsotko sä, että onko olemassa ihmisiä, jotka todella uskovat näin. Ja mun nähäkseni tässä vielä aika voimakkaasti viritetään sitä, että tämä koko sarja on todennäköisesti sitä, että siinä vähän niin kuin sanotaankin, että tässä tämä tekee sen ensitulkintavirheen, koska se ensimmäinen jaksohan tavallaan loppuu siihen, että se tyyppi vääntää sen Hulkin kanssa maailmankuvaeroista. Sen jälkeen se siirtyy omiin toimistotiloihinsa, jossa sanoo, että ja sitten tähän asiaan ei koskaan tarvinnut palata, ja seuraavassa kohtauksessa se joutuu oikeussalissa vetämään turpaan jotain superpahista. Ja tämä tavallaan on semmoinen, että jos sä tunnet tällaisia tarinankerronnan konventioita, niin tähän tavallaan on just se, että se virittää sen alkutilan ja sitten tulee jotain, joka pakottaa tämän päähenkilön oppimaan jotain. Mikä vertautuu siihen, että sä otat Tony Starkin alkuun
ihan ensimmäisen Iron Man-elokuvan alku, niin hän myy aseita. Ja hän on siinä semmoinen tietyllä tavalla värikäs hahmo, jota voi rakastaa tietyllä tavalla. Sitten hänet vangitaan ja tämän vangitsemisen aikana tapahtuu oleellinen transformaatio, jossa huomataan, että Tony Stark muuttaa mielipiteensä lähestulkoon kaikkeen. Ja mä näen, että tämä sarja luonnollisesti koostuu useista episodeista. Tämmöinen muutos vie kauemman aikaa kuin elokuvassa. Ja mä näen, että tässä haasteena on just se, että kun ihminen haluaa vihata Vokea, niin se ei niinku ymmärrä, että miten tämä hahmo on luotu. Onko tämä hahmo koherentti, sisäisesti ehjä? Onko tämä tarinan kerronta siinä mielessä uskottavaa, että se noudattaa sen omia sisäisiä lakeja? Ja tässä mä en näe mitään ongelmaa. Eli She-Hulk on hyvinkin niinku sisäisesti koherentti, riippumatta siitä, että kuinka viihdyttävä se on. Että se semmoinen tietty hahmon konsistenttius on havaittavissa jo näin niinku kahden episodin kohdalla. Ja tämä on mun mielestä semmonen, mihin on niinku pakko kiinnittää huomiota, koska tavallaan me nähdään tässä just se, että minkä takia on olemassa semmosia ihmisiä, jotka esimerkiksi vihaa sitä kaveria, joka näytteli Joffreyta Game of Thronesissa, koska se oli kauhea hahmo siinä sarjassa. Ihmisillä ei tavallaan ole semmoista kykyä niinku ymmärtää asioita. Että ne itse asiassa ottaa sen, että onko joku hahmo rakastettava. Ja niitä voidaan pelata tällä tosi paljon, koska siis maailmassahan on tosi paljon semmosia telkkasarjoja ja muita, joissa tavallaan se, että se hahmo on rakastettava, ei tarkoita, että se ei olisi niinku kritiikin piikin kohde. Ja näin voi esimerkiksi nähdä, että tosi moni ymmärtää Rick and Mortin tosi väärin. Että Rick and Morty näyttää viehättävän semmosia tietynlaisia kusipääihmisiä, jotka tavallaan siinä diggaamisessa sotkee sen Rick Sanchezin rakastettavuuden siihen, että Rick Sanchez on ihailtava hahmo. Ja joten se sanoo jotain tosi viisasta ja älykästä. Meillä on älykäs hahmo, joka on jollain tavalla rakastettava, ja sitten me tavallaan, vaikka se onkin huono tapainen, mutta rakastettava, niin ne ei niin kuin osaa tavallaan ymmärtää tätä. Ne sotkee tyylin sisältöön. Ja ne ei ymmärrä katsoa sitä tyyliä kontekstissa. Niin osaa toisin sanoen katsoa tarinoita. Ja tämä on mun mielestä semmoinen asia, mikä nousee tässä She-Hulk-kysymyksessä erityisen vahvasti esiin. Että siinä niin kuin näkee suorastaan sen, että tässä ei niin kuin edes haluta nähdä, että onko tämä She-Hulk järkevästi koherentti sisäinen hahmo, jolla on niin kuin tietyn näköinen tämmöinen ehkä asennevamma tai jokin. Että ne näkee vaan sen, että kun se ei ole rakastettava ja se on jotenkin asennevammainen ja se ei ole 100% oikeassa, niin tämän sarjan täytyy olla kuraa. Mut sit nämä samat ihmiset saattaa katsoa, no, Iron Maneja, jotka periaatteessa koko ajan on just sitä, että Tony Stark haipuu jonkinnäköiseen tämmöisen hamartian ja hänen hamartiansa on tiedemieshahmoille tyypillinen hamartia. Tämä on just se kaveri, joka rakentaa niitä hirviöitä, jotka tuhoaa kaiken. Ja tämä on just se faustinen synti, joka on vähän klisee tylsyyteen asti. Mut sitä voi olla vaikea tunnistaa, kun Tony Stark on cool ja se on hauska ja viehättävä hahmo. Ja koska sä pidät siitä. Ja sit tavallaan, jos joku She-Hulk on vastenmielinen jollekin arvokonservatiiville, niin ei se välttämättä ole sitä 30-sille vihasille nuorille naisille, jotka on vähintään yhtä tärkeä kohde kuin sanotaan vihaset nuoret miehet. Ja vihaisella nuorella miehillähän on paljon tällaista jossain määrin asenteellisesti vastenmielistä sankaria tarjolla paljonkin. Ja onpahan niitä Marvelillakin suoraan sanoa, että me niinku nähdään tavallaan se, että kun joku nainen valittaa esimerkiksi sitä, että supersankarigenret ihailee ja ihannoi väkivaltaa, niin se on tällaisia vastenmielisiä arvoja, niin me tavallaan ymmärretään se, että näitä She-Hulkista pahastajat on näitten kaareneitten miesversioita. Ja se jossain määrin kertoo kaiken, mitä meidän tarvii tietää.